Arvoisat seminaarin osallistujat, bästa seminaardeltagare. Esittelen teille seuraavaksi valtionavustustoiminnan kehittämis- ja digitalisointihanketta, kuten Niklas mainitsi tuossa alussa. Hankehan kattaa koko valtionhallinnon valtionavustustoiminnan, mutta tänään keskityn puheenvuorossani järjestötoiminnan puolelta avustuksiin liittyvien kysymysten kehittämiseen. Käyn aluksi läpi syitä, miksi kehittämistyötä tarvitaan. Esittelen myös, mitä tavoittelemme tällä uudistuksella. Ja tuossa lyhyesti pähkinänkuoressa, mistä tässä koko hankkeessa on kyse. Tänään siis keskitymme viranomaisten ja järjestötoimijoiden väliseen yhteistyöhön. Kokonaisuudessaan noin 90 valtionapuviranomaista Suomessa jakaa vuosittain avustuksia keskimäärin 4 miljardilla eurolla. Ja tämä saajajoukko, hakijajoukko on hyvin laajaa eri yhteiskunnan sektoreilta. Seuraavaksi muutama sana siitä, miksi uudistus tulee tehdä. Valtionavustus on moneen tarpeeseen sopiva ja tarvittaessa myös nopeasti toimeenpantava rahoitusinstrumentti. Tämän me huomasimme esimerkiksi tänä keväänä koronapandemia tullessa yhteiskuntaamme. Tänä vuonna näitä avustuksia tullaan jakamaan merkittävästi enemmän kuin tämä keskimääräinen 4 miljardia euroa, eli me saimme toimeenpantua tarpeellisia avustusjakoja hyvin kiireisiin ja akuutteihin tarpeisiin. Mutta valtionavustuksilla tuetaan myös merkittävää pysyväisluonteista ja pitkäjänteistä toimintaa. Tällä tarkoitan erityisesti järjestöjen toiminta-avustuksia, joita valtionapuviranomaiset myöntävät erityisesti järjestöille. On myös olemassa valtava kirjo erityisavustuksia, joilla tuetaan hyvin erilaista hanke-, kehittämis-, kokeilutoimintaa ja hyvinkin merkittäviä investointeja. Eli valtionavustus, rahoitus, instrumentti on hyvin monipuolinen. Valtionavustustoiminta ei kuitenkaan nykyisin ole riittävän läpinäkyvää eikä avointa. On tärkeää, että julkisen rahoituksen käyttökohteet saadaan avoimesti näkyviin. Valtionavustuksien hakemista, myöntämistä ja raportointia koskevat käytännöt ovat hyvin kirjavia, ja siitä olemme saaneet jo tässä hankkeessakin hyvin monenlaisia esimerkkejä ja viestiä, ja tästä lienee olemme yhtä mieltä sekä viranomaisten puolella että hakijoiden puolella. Tiedämme, että useat teistä ja muista toimijoista työskentelevät hyvin laaja-alaisesti ja avustuksia haetaan useilta eri hallinnoaloilta. Viranomaiskäytänteet kuitenkin vaihtelevat melkoisesti. Me uskomme, että hankkeessa toteutettava toimintamallien yhtenäistäminen edistää hakijoiden ja myös myöntäjien oikeusturvaa ja valmistaa hyvän hallinnon toteutumista. Ja sen lisäksi se helpottaa sitä käytännön elämän työtä. Katsomme myös, että valtionavustuksien tulee olla selkeämmin strategisia tavoitteita toteuttavia, ja palaan tähän kohta myöhemmin lisää. Hanketta ei ole perustettu hetken mielijohteesta, kuten ei ole syytäkään. Ohjeessa kuvassa on kuvattu raportteja ja selvityksiä, joissa valtionavustustoiminnan kehittämistoimia on suositeltu. Varmasti sieltä puuttuukin jokunen, ja nämä, niin kuin huomaatte, ovat viranomaisraportteja. Olemme tietoisia siitä, että myös tätä tarvetta on tuotu vahvasti esiin järjestöpuolelta. Ja nyt hallitusohjelmassa on kirjaus, joka on meille erinomainen asia. Me sitä kautta saamme niin sanotusti vahvemmat hartiat tätä työtä yhteisesti toimeenpanna.
Nyt olemme siirtyneet tälle näissä palluroissa tälle vihreälle alueelle, eli uudistushanke on ollut käynnissä reilun vuoden ajan. Ja mehän työskentelemme tuonne vuoden 2023 loppuun. Sitten siitä muutama sana, miten me toteutamme tämän uudistuksen ja mitä on tuloksena. Hankkeessa kehitetään yhteen ja yhtenäinen valtionavustusten toiminnan toimintamalli. Tässä kohtaa korostan, että nykyisten valtionapuviranomaisten toimivaltaa ei muuteta tässä avustusten myöntöharkinnassa ja niiden avustusten kohdentamisesta päättämisessä. Eli se on tarkoitus säilyä ennallaan. Tämä kirjaus on jo siellä meidän hankkeen asettamiskirjeessä mukana. Eli avustukset eivät tule siirtymään jonkun yhden viranomaistoimijan myönnettäviksi. Se ei ole meidän hankkeen valmistelussa. Hanke tukee avustustoiminnan strategisuuden ja vaikuttavuuden sekä arviointitoiminnan edellytysten lisäämistä. Tämän uuden toimintamallin strategisen tason iso kuva on jo valmistunut ja kerron siitä lisää esitykseni lopussa. Tänä syksynä meillä on työn alla sen kuvan syventäminen kohti käytännön toteutusta ja ihan oikeaa tekemistä, että saadaan sitten se toimintamalli myös käytäntöön. Ja tätä toimintamallia tukemaan kehitämme asiakaslähtöisen valtionavustustoiminnan tietojärjestelmäpalvelukokonaisuuden, joka sisältää palvelut niin valtionavustushakujen julkaisemiseen ja asiointiin. Käytämme siitä termiä haeavustuksia, eli tarkoituksena on, että tulevaisuudessa kaikki valtionavustushaut löytyvät tämän yhden sivuston näkymistä. Lisäksi kehitämme valtionavustustietojen julkaisemiseen ja käyttöön tutkiavustuksia palvelun, joista löytyvät sitten nämä myönnetyt avustukset, erilaisilla hakuominaisuuksilla saamme, sieltä pystyy hakemaan tietoja, ja tämäkin työ on jo pitkällä kehitettävänä. Lähdemme liikkeelle varmaankin hyvin perustiedoilla, mutta ajatuksena on, että rakennamme niin vahvan tietopohjan, että pystymme sinne jatkossa sitten tarpeen mukaan lisäämään vaikkapa tätä tuloksellisuustietoa, jos niin halutaan. Lisäksi kehitämme viranomaisten käyttöön valtionavustusten hallintajärjestelmän, ja siinä nimenomaan tavoittelemme sitä, että pitemmällä tähtäimellä tämä järjestelmä on laajasti viranomaisten käytössä. Näiden tietojärjestelmäpalvelujen tuottajaksi tulee Valtiokonttori, joka on jo nyt kiinteästi mukana valtiovarainministeriön johdolla aloitetun järjestelmäpalvelukokonaisuuden kehitystyössä. Tietojärjestelmän tuottava tiimi tulee Solitalta, ja hankimme myös asiantuntijapalveluja valtioyhtiö CSC:n kautta. Tämä vuoden 2023 loppuun saakka kestävä hanke toimii valtiovarainministeriön johdolla. Lyhyesti organisoinnista. Elikkä ohjausryhmässä on kaikkien ministeriön edustus. Tämän koko hankkeen omistajana toimii valtiovarainministeriön tietojohtaja Irja Peltonen. Hän myös johtaa ohjausryhmää. Sitten meillä on tärkeä sidosryhmä, joka on seurantaryhmäksi kutsuttu, ja se kokoontuu hieman harvemmin kuin tuo ohjausryhmä, mutta siellä on sekä virastojen että hakijoiden edustajia, osa tässäkin salissa olevista henkilöistä kuuluu siihen. Mutta toki meillä sitten järjestöpuolella tämä järjestöjaoston työ on vihdoin kunnolla saanut käyntiin tämän yhteiskehittämisen, ja sitä tiivistetään tässä syksyn aikana, koska kuten Niklas sanoi, niin tämä väliraportin on oltava valmis vuoden loppuun mennessä. No, mitä me tavoittelemme?
Tavoitteena on luoda maahamme läpinäkyvä, tehokas ja vaikuttava valtionavustustoiminta yhteiskunnallisten päämäärien edistäjänä. Teemme uudistuksen yhteiskehittämisellä, eli valmistelussa ovat alusta saakka olleet mukana vahvasti sekä avustuksen saajat että myöntäjät ja heidän näkökulmansa. Osa teistä seminaarin kuulijoista on osallistunut muun muassa palvelumuotoilun työpajoihin tai haastatteluihin. Ja ylipäätänsä haluamme tässä hankkeessa tehdä linjaukset perustuen tutkittuun, selvitettyyn tietoon, joten olemme toimeenpanneet myös useita erilaisia kyselyjä. Ja niistäkin kuullaan tästä järjestöille osoitetusta kyselystä tänään vielä enemmän. Minä uskon henkilökohtaisesti siihen, että vaikka tämä yhteiskehittäminen vie oman aikansa, niin se on se tie sen uudistuksen parhaimpaan lopputulokseen. Koska me haemme asiakaslähtöistä ja sujuvaa toimintamallia, niin haluamme sinne asiakkaat, siinä tarkoitan myös sitten ihan meidän kollega viranomaisia, jotka käsittelee näitä avustushakemuksia, niin mukaan tähän kehittämiseen. Ja toki hyödynnämme parhaamme mukaan uusimman tekniikan digitaalisten työkalujen käytössä. Sitten tästä mennään näitä muutamalla sanalla läpi näitä meidän läpileikkaavia tavoitteita, eli läpinäkyvyys. Ennen hankkeen asettamista valtiovarainministeriö toteutti taustaselvityksen, jossa arvioitiin tämän hankkeen tuottavuuspotentiaalia. Selvityksessä kävi ilmi erilaisia seikkoja, mutta pysähdyttävää oli havaita muun muassa se, että viranomaiset eivät kerta kaikkiaan pystyneet kertomaan, mille saajajoukoille 36% tunnistetuista valtionavustuksista kohdennetaan tänä päivänä. Se on lähes 1,5 miljardia euroa. Ja tähän me haluamme muutoksen. Ja tämä on muun muassa syynä, kun valtiosihteeri Aulan kanssa keskustelimme tästä seminaarista, hän kysyi minulta, että paljonko ne järjestöt avustuksia saavat, niin jouduin selittelemään, että emme me ihan tarkkaa tiedä, mutta tämä seuraava kuva ehkä antaa jonkunlaista osviittaa. Siinä on kooste, miten avustuksia sen kyselyn perusteella jaettiin eri hallinnonaloilla. Ja kyllähän me kaikki tunnistamme, että yleisavustukset ovat ne paljolti järjestöille jaettavia avustuksia. Ja sitten tuosta myös avautuu se, että ei pelkästään rahapelituottoja jakavat ministeriöt ja järjestöille avustuksia, eli OKM, STM ja maa- ja metsätalousministeriö, eli MMM, vaan siellä on merkittäviä järjestötoiminnan avustajaministeriöitä yhteiskunnassamme myös. Ei myöskään pidä tehdä liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä, koska tiedämme myös, että meillä täytyy tarkentaa tätä yleisavustuskäsitettä, koska voi olla, että sitä käytetään aika lailla myös sitten muuallakin kuin toimintaan kohdennetussa avustuksessa, mutta kirkastamme tätä ajattelua. Mutta tämän tiedon äärellä me tällä hetkellä olemme. Ja tässä selvityksessä oli myös mukana nuo EU-rahat, ja se kertoo ehkä sitä, miksi tuolla markkinajohtajina ovat myös TEM ja maa- ja metsätalousministeriö. Ne eivät sinänsä niin kuin perinteisesti ole tällaisia järjestötoiminnan ministeriöitä. Eli me tavoittelemme lisää läpinäkyvyyttä valtionavustustoimintaan. Ja kuten sanoin, tulevaisuudessa kaikki valtionavustushaut löytyvät samasta palvelusta. Haetut ja myönnetyt avustukset ovat kaikkien nähtävillä. Ja korostan tässä, että käymme hankkeessa huolella läpi tietosuoja, julkisuuslainsäädännön ja tietoturvalainsäädännön kysymykset. Ja julkiseen palveluun tuodaan nähtäväksi ainoastaan ne tiedot, jotka ovat lainsäädännön mukaisesti julkisia. No, toinen tavoitteemme hankkeessa on tehokkuus. Me haluamme tehdä valtionavustusprosessista mahdollisimman selkeän ja sujuvan.
Me tiedämme, että tämä niin kuin ehkä jostakin, joka ei avustuksia ole hakenut tai myöntänyt, niin voi kuulostaa vähän hassulta, mutta kun me tässä tuottavuusanalyysissä selvitimme, niin kävi ilmi, että 900 henkilötyövuotta valtion virkamiehet käyttävät tähän avustusprosessiin ihan sieltä alusta loppuun. Ja mä voin väittää, että esimerkiksi järjestöpuolella se työmäärä, mitä tähän tällä hetkellä käytetään, on merkittävä. Sitten voidaan kysyä, että käytetäänkö sitä työaikaa sitten niin kuin siinä prosessissa oikeisiin asioihin tällä hetkellä. Mutta tämä tehokkuus liittyy juuri muun muassa myös tähän. Eli sujuvoitamme, selkeytämme. Mutta se edellyttää, että me kehitämme ne yhteiset prosessit ja toimintatavat. Me olemme tehneet jo yli 2 vuotta käsitetyötä. Me valmistelemme valtionavustustoiminnan sanaston, jotta me puhumme samaa kieltä. Se sanasta tullaan tuottamaan sekä suomeksi, ruotsiksi että englanniksi. Ja pidämme sitä erittäin tärkeänä työnä, koska havaintoja on, että eri hallinnonaloilla myös voi aiheuttaa sekaannuksia se, että puhutaan samoista asioista eri nimillä ja eri asioista samoilla nimillä. Mutta meillä on koko ajan myös taustalla sitten ja ohjaavana periaatteena hyvän hallinnon periaatteet, jotka me virkamiehet olemme jo siellä uran alkuvaiheessa opiskelleet ja jotka kyllä ohjaa meidän toimintaa ihan alusta loppuun. Eli hallintolakia tutkitaan tarkasti ja peilataan sitä tähän digitaaliseen maailmaan. Haluamme myös karsia perusteetonta byrokratiaa. Eli lähdemme siitä, että tulevaisuudesta hakijoilta kysytään tarpeellisia tietoja. Niitä tietoja, joita valtionavustusprosessissa myös tosiasiallisesti hyödynnetään. Eli viemme prosessiin niitä tietoja ja siinä mielessä teemme myös vahvaa yhteistyötä valtionapuviranomaisten kanssa, että kysytään jokainen itseltämme, että mihin minä tätä tietoa tarvitsen. Eli selkeytetään sitä. Mutta meidän tavoitteenamme on myös, että valtionavustusprosessissa tarvittavat tiedot liikkuvat myös viranomaisten välillä. Eli jos järjestön tietoja on jollakin viranomaisella, ne pystytään teknisen rajapintojen avulla hyödyntämään myös valtionavustusprosessissa. Ja tämä noudattaa julkishallinnon digitalisaation tavoiteperiaatteita, joiden mukaan tieto viranomaisille toimitetaan ainoastaan kerran. Käytämme tulevaisuudessa automatiikkaa, robotiikkaa, tekoälyä tässä prosessin mekaanisten vaiheiden tukena. Tarkoituksena ei ole luoda automaattista päätöksentekojärjestelmää, mutta me haluamme, että ihmisten tekemä työ kohdentuu tulevaisuudessa erityisesti prosessin niihin tehtäviin, joita koneet eivät pysty ratkomaan. Niitäkin tehtäviä sinne todellakin jää. Tämä hankkeen toteutusvaihe on käynnistynyt nyt elokuussa. Sitten mennään 3. tavoitteeseen. Kansalaisyhteiskuntapolitiikan neuvottelukunnan jäsenjärjestöt julkistivat tällä viikolla kannanoton, jossa oli esillä toimenpideehdotuksia rahapelituottojen vähenemisen johdosta. Yhtenä keinona tässä kannanotossa nähdään rahapelituottojen edunsaajien toimintatapojen vahvistaminen. Kiinnitin huomiota siihen ja lähdin miettimään, miten se korreloi tämän hankkeen kanssa. Itse uskallan toivoa, että valtionavustushanke voi osaltaan tukea järjestöjä tässä haasteessa. Hankkeelle ei kuulu kysymykset jaossa olevan rahan määrästä, se on selvää meille kaikille, mutta me haluamme luoda edellytyksiä sille, että rahat kohdentuvat jatkossa läpinäkyvästi ja perustellusti myös järjestöjen toimintaa. On nähtävissä uhka, että järjestöjen toimintaedellytykset vaarantuvat, jos myönnetyt avustukset vähenevät merkittävästi. On tärkeää, että järjestöillä on keinoja saada toimintansa tulokset esiin. Avustustoiminnan perusteluna on jatkossa yhä enemmän yhteiskunnallisesti vaikuttava ja kohdennettu toiminta.
Avustuksien tuloksista saatava tieto kerätään aiempaa systemaattisemmin ja kaikkien osapuolien hyödynnettäväksi. Hakija voi kehittää omaa toimintaansa ja saa mitattavampaa, vertailtavampaa tietoa, saavutettiinko toivottu tulos. Myös epäonnistuminen on sallittavaa ja tieto siitä on tärkeä. Tuloksista voidaan raportoida nykyistä paremmin ja julkinen tieto tulee avoimeksi. Tiedostamme toki, että yhteiskunnan eri sektorit poikkeavat toisistaan ja myös eri hakujen myöntöperusteet ainakin joiltakin osin ovat ainutlaatuisia. Mutta uskomme, että yhteiskunnalliset päämäärät ja ilmiöt, joiden eteemme tässä valtion viranomaiset sekä te, hyvät järjestötoimijat, pyrimme niin suuressa kuvassa ikään kuin samaan maaliin ja ne ovat samanluonteisia asioita. Haastamme siksi myös siihen, voitaisiinko joitakin hankkeita toteuttaa tulevaisuudessa laajemmin yhdessä, vahvemmin hartioin. Pyrimme edistämään sekä hakijoiden että myöntäjien välistä dialogia, sekä myös hakijoiden ja myöntäjien keskinäistä dialogia. Tulevaisuudessa voi olla mahdollista, että valtionavustushaut ovat yleisemmin usean eri valtionapuviranomaisen yhdessä koordinoimia, ja myös hakijat kokoavat voimiaan ja toteuttavat yhteisiä kehittämishankkeita. Neljänneksi edistämme yhdenmukaisuutta. Avustustoiminnan menettelytapoja selkeytetään ja yhdenmukaistetaan, kuten totesin jo. Ja sekin tuli sanotuksi, että valtionavustustoiminnan toimintatavat vaihtelevat merkittävästi viranomaisten välillä. Me haluamme edistää sitä, että valtionapuviranomaiset näyttäytyisivät tulevaisuudessa hakijan suuntaan yhtenäisempinä toimijoina. Haluamme myös edistää valtionavustustoiminnan ennakoitavuutta. Hakijat tietävät tulevaisuudessa ajoissa, riittävän ajoissa tulevista hauista ja tietävät myös paremmin sen, milloin myönnettyjä rahoja käytetään oikein. Lopuksi vielä muutama sana tästä uudesta toimintamallista. Siinä ette näe niitä fontteja, kirjoituksia, mutta ei ole tarpeenkaan, koska mä kerron tämän isossa kuvassa. Tästä on paljon syvällekin menevämpiä kuvia, mutta en halunnut vaivata niillä teitä. Elikkä tässä on se strategisen tason iso kuva tästä toimintamallista, ja se todellakin on mennyt jo se valmistelu aika syvälle, mutta sen esittely jätetään toiseen kertaan. Me kutsumme tätä kuvaa hanketoimistossa lippulaivaksi. Valtioneuvoston kansliapäällikkökokous pääsi tähän malliin tutustumaan kesäkuun kokouksessaan ja saimme tälle kehityssuunnalle vahvan tuen myös kansliapäällikköjen toimesta. Lippulaivassa sininen alue kuvaa tätä valtionavustustoiminnan niin sanottua perinteistä osa-aluetta. Se on tämä digitalisoitava ja tässä ensimmäisessä aallossa digitalisoitava avustusten jakoprosessi hakuilmoituksen julkaisusta myönnettyyn avustusten raportointiin. Uusina osa-alueina mukaan tuodaan vihreällä kuvatut alueet, eli tämän prosessin alun avustustoiminnan suunnittelu ja prosessin lopussa oleva lopputulosten arviointi ja seuranta. Eri toimijatasot on kuvattu vaakalinjalla ja mallissa poliittinen päätöksentekojärjestelmä on kuvattu keltaisella värillä. Poliittiset päätöksentekijät asettavat strategisen tason tavoitteet. Myös kansalaistoiminnan tukeminen voi olla strateginen tavoite. Myöntäjät ja hakijat toimivat erityisesti taktisella ja operatiivisella tasolla. Ja toimintamalli edistää yhteistyötä avustusten eri myöntäjien välillä, myöntäjän ja hakijan välillä ja hakijoiden välillä. Toi harmaa vyöhyke kuvaa tätä yhteistyödialogialustaa. Haluamme purkaa siiloja toiminnassa eri suuntiin tällä yhtenäisellä toimintatavalla, muistaen kuitenkin, että teemme tässä hallintopäätöksiä, joita on tehty vuosisadat meitä ennenkin, ja ne tulevat olemaan valituskelpoisia, että ei tästä mikään tämmöinen peli tule. Toimintamalli kiinnittää aiempaa selkeämmin huomiota valtionavustustoiminnan strategisiin tavoitteisiin
ja saavutettujen tulosten arviointiin. Samalla kun se yhdenmukaistaa esimerkiksi valtionavustuslain tulkintaa, edistää hyvää hallintoa ja kerryttää vaikuttavuustietoa valtionavustustoiminnassa yhteiskunnallisesti merkittävistä asioista. Toimintamallin tarkoituksena on todella nopeuttaa avustustoiminnassa syntyvien hyvien käytäntöjen levittämistä, avustustoiminnan systemaattisempaa ja kokonaisvaltaisempaa kehittämistä, joka on nyt viranomaiskohtaista, ja eri viranomaiset ovat tässä kehitystyössä eri matkalla niin sanotusti. Vähentää manuaalista työtä niin hakijoille kuin myöntäjille, ja säästyvä työaika voidaan kohdentaa sisällölliseen ja laadulliseen työhön. Toimintamalli edellyttää myöntäjiltä ja hakijoilta sopeutumista uuteen toimintakulttuuriin ja mahdollistaa työn uudelleenorganisointia. Hanke tukee parhaansa mukaan uuden toimintamallin jalkauttamisessa ja juurruttamisessa, ja siitä ollaan parhaillaan valmistelemassa suunnitelmaa. Hyvät kuulijat, tässä minun osuuteni tällä kertaa. Tehtävää meillä on vielä paljon vuoden 2023 loppuun, mutta uskon, että tällä yhteisellä työskentelymallilla tulemme onnistumaan. Kiitoksia.